Kyseessä on siis ensimmäinen Raahe Trail Run ja näin polkujuoksu rantautuu kilpailumuodossa myös Pohjois-Pohjanmaalle. Täällä ei kuulla janoa. Tässä kilpailussa on tarjolla 3 eri matkaa, 5 kilometriä, 10 kilometriä ja 21 kilometriä. Ja kun ollaan Pohjois-Pohjanmaan lakeuksilla, niin 5 ja 10 lenkiltä ei löydy mäen nyppylääkään. Eli hyvin tasainen reitti on tiedossa. Sen sijaan puolimaratonilla sieltä löytyy yksi nousu, kun noustaan Hummastinvaaran huipulle noin 60 metrin korkeuteen merenpinnasta ja siinä saadaan sykkeet mukavasti ylös. Tällä vältetään, ettei pääse laiskuttelemaan matkalla. Kadun tätä myöhemmin. Ja vanha herra ampuu tänään startin puolimaratonareille. Sinne säntää noin 50 osallistujaa Raahe Trail Run historian ensimmäiselle puolimaratonille. Hyvää matkaa kaikille! Tämä maasto on hyvin perinteistä tälle seudulle. Kuivaa, polkua, kangasmaastoa, erittäin hyvää juosta ja mukavaa jalkapohjille. Mutta nämä viime päivien sateet ovat tuoneet oman lisänsä tähän kilpailuun. Tullaan varmasti näkemään todella mielenkiintoisia ojien ja purojen ylitystekniikoita tässä kisassa. Sen verran märkää siellä on, että kukaan ei tästä kisasta tule selviämään kuivin jaloin. Se on varmaa. Pitäis olla housut jalassa. Täällä on risuja ja kaikkia. Niin. Mutta ensimmäinen irtiotto jo syntynyt. No aika mielenkiintoinen, että oli palleasti vettä välissä ja sitten hankalimmat kivikot käveli ja että haasteellinen oli kyllä. Joo, siinä 12 kilometrin kohdalla sitten kun kävelin niitä huonompia paikkoja, niin kaveri sai kiinni siinä ja sitten otin keelin ja ajattelin, että lähden sitten kiristää vauhtia, kun keeli vähän vaikuttaa. Ja sitten lähi siinä ja yhtäkkiä ei kulunutkaan hengitystä kaverilta enää, niin oli jäänyt sitomaan kengän nauhoja siinä, niin siinä oli sitten semmoinen lapsellisen helppo paikka iski. No siis tässä on pikkasen varmaan ekstriimiä, kun siis siinä ei ole siis niin ihan selvää, että asfalttia vaan kylkytetään menemään ja vähän yllätyksellisyyttä ja siis hyvä yhdistelmä. Jarmo Riikola, loppukirin draamaa siinä. Jarmo jää
rehtiä urheiluhenkiä noudattaen odottamaan naisten puolimaratonin voittajaa. Mukava kisa. Raskas ja märkä, mutta mukava. Ja ihan niin kuin mukavasti viilensi välillä ne vesilammikat siellä jalkoja. Ihan ja sopiva sää, että ei ollut liian lämmin.